Kalastajan kanava haastoi 6 taitavaa kalastuskaksikkoa kisaamaan toisiaan vastaan tuntemattomille vesille. Haasteen saivat Team Daiwa kokeneen kipparin Ari Paatajan johdolla. Aisaparinaan Mikko Riekki. Viimeiset 2 tuotantokautta voittaneet tutut miehet. Team Kopea Faava, Kalle Paavola ja Pekko Kanerva. Puoliksi uusiutuneena tiiminä kisaan lähtee Team Northern Fishing Games. Aiemmilta kausilta tuttu kippari Toni Pohjalainen ja nyt hänellä on siipimiehenään kovaa kansainvälistäkin osaamista Latviasta. Roberts Walters. Team Garmin lähtee haasteeseen täysin uudella kaksikolla. Herrat Hannu Vesaranta ja Saku Laaksonen eivät liiemmin esittelyjä kaipaa, vaan viime vuosien meritit puhuvat näiden 2 puolesta. Viime kauden musta hevonen eli Team Fishdevil nähdään 5. tiiminä. Kipparinaan Juuso Siitonen ja parinaan tällä kertaa Marko Välimäki. 6. viivalle lähtee myös aivan uutta voimaa. Team Lowrance Motorguide, jota edustavat monissa liemissä keitetyt Konsta Verho ja Markku Kuisma. Tästä syntyy 4. tuotantokauden tuntemattomien kalavesien tulkinta. Nyt se alkaa. Tervetuloa tuntemattomien kalavesien tulkkien 4. tuotantokauden ensimmäisen jakson pariin. Sarja on 5-osainen ja nyt tässä ensimmäisessä jaksossa te pääsette kaikkien kilpailuveneiden kyydissä seuraamaan, miten nämä kaksikot ottavat tuntumaan uuteen kilpailuvesistöön. Kilpailuvesistö on tänä vuonna hyvin monimuotoinen. On paljon erilaisia paikkatyyppejä ja kalasto, joka todellakin kestää kalastamisen. Eli pelkästään koekalastusreissulla nähtiin jo, mihin tämä järvi pystyy. Ja jos viime kaudella meidän kilpailijat joutu todellakin säiden armoille, niin tänä vuonna säänherra on nyt kyllä huomattavasti lempeämpi. Eli kilpailuun on odotettavissa varsin hieno keli. Kilpailuvesistöön tutustumiseen tiimeillä on aikaa vain 2 tuntia, jonka jälkeen alkaa kilpailuaika. Siihen te pääsette kiinni sarjan toisessa jaksossa. Kilpailussa tiimien tehtävänä on pyydystää mahdollisimman pitkät 4 ahventa, 2 kuhaa ja 1 hauki. Haastetta kilpailijoille lisää vielä se, että liveluotaimien käyttö on sallittu vasta kilpailun jälkipuoliskolla. Kisaajat saivat vain vuorokautta aiemmin tietää seuraavan päivän kohtaamispaikan. Aikaisen aamuajon jälkeen 6 venekuntaa odottaa tapaamispaikalla. Matkamme jatkuu letkassa kohti uutta tuntematonta vesistöä. Ja kuten arvata saattaa, veikkailupotentiaalista vesistöistä alkaa autoissa välittömästi. Sitten sinne. Tuleeko toi bussi? Ei, tuossa rekkari. Alkaa vähän jännittää. Jännittää mihin suuntaan tästä lähdetään. Tässä on nyt vettä niin paljon ympärillä, että ei oikein tiedä, että mihin päin mennään. Turha vielä katsoa karttaa edes, kun molemmin puolin on isoja järviä. Ei tästä ei niinku saa mitään selkoa, että mihin me ollaan menossa. Ai. Nyt kun päästään ja nähdään, että mikä on kyseinen järvi, niin minkälainen se on, että onko se kivikkoinen karu vai mikä se on, että niin tietysti nähdään sitten vähän mitä ajatuksia se herättää, mutta nämä on aina niinku itse tykkään hälyttömästi siitä, kun päästään uusille järville ja niin missä ei ole ennen käynyt, niin enemmän siinä on se tulee haaste itselle niin sanotusti miettii mistä rupeaa niin sanotusti etsimään ja mitäkin kalalajia. Niin. Suomi on tuhansien järvien maa. Ei sitä niin vaan heti arvata mihin on menossa, kun parkkipaikalta lähdetään. Mutta se on hyvä, että pientä jännitystä on ilmassa. Se tuo aina hyvää kisaa. Mennään kattoo seuraavaksi, että mitä Hannu ja Saku Team Garminissa on mieltä startista. Joo, tosta kun päästään sitten tiputtaa veneet ja tiedetään vesistö varmaksi,
Siinä saa ensimmäisenä katsoa vesistä tiedot, vaikka rikasta vettä on ja mikä on vähän pH. Sen mukaan tehdään välikirjaa sitten ainakin, että miten lähdetään liikkeelle. Koitetaan mahdollisimman monipuolisesti heti alkuun katsoa, että miten se edessä on milläkin syvyyksillä. Jos olisi mahdollisimman nopeasti vähän jotain ajatusta siitä kala-asetuksesta, niin sitä sitten lähdetään vähän tarkemmin katsomaan. Joo, vesistö. Lähtökohtaisesti vesistötyyppi ratkaisee kyllä aika paljon sitä, että mitä lähdetään luotaan ja miten lähdetään kaloja etsiä. Veden kirikkaus nyt melkein niin olisi aivan askeera varmaan. Niin ja varmaan sitten yleinen järven syvyys. Paljonko se on syvää vettä vs. matalat ja ynnä muuta semmoista. Tota pätkää, kun nyt jo tarkasti korvalla kuuntelee, niin aika monta semmoista olennaista asiaa tuli heti ensimmäisessä spiikissä pojilta, mitkä liittyy nimenomaan uuden vesistön kartoittamiseen ja siihen, että mistä lähdetään kaloja etsimään. Ja näitä juttuja, kun yhdistellään sitten siihen, kun päästään katsomaan, mitä kaverit vesillä tekee, niin sieltä löytyy mahdollisesti kultaisia porkkanoita myös ihan omakin pakkiin. That's the interesting part, the most interesting part, that you don't know nothing now. You can just speculate where it will be. Yeah. And no one can tell you nothing what will be there or what you will catch there or how you will catch it. Yeah. And also I think they want to go to the lake that nobody's been. Yeah. So it's pretty difficult to find because all the teams here, Kalle and Saku and Hanu, they are traveling a lot in this area. So we are turning right now. Yeah, that's not good. Kyllä tämä uusien järvien tutustuminen on todella mielenkiintoista. Voisi sanoa, että se on niin kuin kalastuksen suolasipuli ja saharami. Seuraavaksi hypätäänkin sitten viimeisen 2 kauden voittajien Kalle ja Pekon kyytiin. Team KPF Aavalla on ollut kyllä nyt vuorokauteen sit tekemistä ihan riittävästi. Herrat päätti alun perin lähteä ajoissa kohti tapaamispaikkaa ja pitää hyvän lepotauon, hyvin nukkua yönsä, mutta kuinka sitten kävikään? Seuraava spiikin teemassa puhutaan renkaasta ja kun rengas räjähtää, niin sen jälkeen onkin tuo tien päällä tekemistä, mistä saada uutta pyörää traileriin ja muuta. Ja samoilla silmillä menee sankarit. Nukuttu ei ole kuulemma juuri yhtään. Kuluukohan se rengas enemmän, kun siellä on enemmän painetta vai vähemmän? Eiköhän se jostain pisteestä enemmän, kai se enemmän kuluu siinä. Mutta se on ihan sama sun ajomäärillä, mitkä paineet sulla siinä. Niin, on vaihdettava niitä. Ja sitten on niin raskas se vene. Niin. Vaihdettava niitä on. Se on sama kuin hakis Parolasta panssarivaunun aina kyytiin, kun lähtee keikalle. Joo. Täytyy todella toivoa, että Kalle ja Pekko saa itsensä käyntiin nukkumattoman yön jäljiltä, ettei me koko päivä silmät siihrussa uutta vesistöä ihmetellessä. Mut hei, on vielä mielenkiintoinen kaksikko, Möykky ja Konsta, eli Kuisman Markku ja Konsta Verho Lourans Motorguidelta. Mitäs meillä täällä suunnalla? On vettä. On varmasti. On. Aika paljonkin. Mutta nyt me lähdettiin pois siitä suunnasta, mitä me arvuuteltiin. Joo, niin taisi käymään. Joo. Ei tätä liian helpoksi tee. No ei. Jyri pääsi yllättäen. Joo. Se on varmaan vähän voittunut. Niin. Joo, toi on hyvä indikaattori on katsoa ne järvenvesistä. Tiedot nämä vesiarvot, että mikä siinä on pH ja tekosyy ja tämmönen. pH-arvo on hyvä indikaattori siitä, se kertoo järven rehevyystasosta.
paljon ja sitä mukaan pystytään vähän sitten katsomaan, että olettaan, että kuinka paljon on särkikalaa ja versus vaikka sitä puippua tai kuoretta, niin sillä on iso merkitys. Että sitten mistä lähdetään vaikka ahventa etsiin, että jos se on vähän karumpi vesisiä oletettavasti, eli silloin pH on alempi, niin silloin ei siellä välttämättä särkikalaa on niin paljon ja siinä kohtaa se saattaa tarkoittaa muikku kautta kuorepitoista vettä ja silloin ehkä haetaan kalaa vähän syvemmästä. Että täällä pitää vaan ymmärtää se aika nopeeta, että mikä se kalasto siinä on siinä vesistössä ja pitääkö se sisällä isoja kaloja ja yleensä kalalajeen niin kuin koko luokkaa. Että näissä monesti on aika paljon niin kuin kuhoa, mutta täällä Itä-Suomen järvissä, mutta joka järvessä ei ole kyllä isoja kuhia. Että mitä enemmän sitä massaa on, niin sitä vähemmän se yleensä tuottoo välttämättä jättiläisiä, varsinkin jos on kirkkoat vedenviet. Se kuha voi olla, että se on voi tämmöisellä keskikokoisella kuhalla haukia. Täällä on isoja yleensä. Ja ahvenjärvihän nämä voi olla minkämoisia vaan. Toivotaan, että se ahventa päästä sonkiin. Siinä olisi hieno ainakin nauttia sitä ahvenen kalastuksesta. Se sokkokalastus, niin sanottu sokkokalastusaika. Että onhan se ahvenen kalastus hieno homma. Ylivoimasta. Täällä on aika paljon uutta porukkoa tällä hetkellä niin sanotusti, mitkä ei ennen ollut vähän kaikki. No Paappa oli viime vuonna ja Tonderi oli. Samu Sirkka on vähän olisi kaivannut, mutta Samu on nyt, Robertsi on nyt Samun tilalla sitten. Niin, varmaan hoitaa ne saappaat, mutta Samuja ja hanskoja kyllä kaivataan. Mutta kyllä Samu kähevä kaveri on kyllä, todella kähevä. Ja riski. Joo. Nyt saattoi jollakin käydä sillä, että putos vähän niin kuin poikien kyydistä, mutta jos ei Samu Sirkka ja kalastushansikkaat ole tuttu juttu, niin kannattaa käydä kurkkimassa 3 edellistä tuotantokautta tuntemattomien kalavesien tulokista. Tänä päivänä rupeaa olemaan, niin kuin sanotaan, että kisa kuin kisa, niin jos ei livevehkeitä ole veneessä, niin ei kyllä tarvi podiumilla olla. Että kyllä se vaan kyllä taitava tarvii olla siinä kohtaa. Joo. Oma kalastus perustuu yleisesti kalastusopashommat niin kuin tosi paljon liven käyttöön ja tavallaan sen takia tää niin sanotusti pimeä tuossa alussa, ettei saa käyttää niitä, niin, se on hyvä. Se tekee pienen haasteen. Se tekee oma haasteen ja sanotaan, että tietysti se kyllä se niin kuin erottaa paljon niin kalastajia toisistaan, että kyllähän nämä niin sanotusti vanhan liiton pojat, mitkä on niin ikänsä touhunut jo ennen oikeastaan plotteriaikaa ja sitten vielä 2D-aikana, niin niillä on se näkemys ja kokemus järvistä vähän niin kuin silmämääräisesti niin huomattavasti parempi kuin, niin kuin itsellä. Actually, this is a 6th year when I come to Finland and compete with Finnish teams, and we started to use live scope just last year. We was fishing just blind, side scans and just fishing blind, which also have this fishing passion. But of course now in competitions you need to have it the top equipment, and which means that we needed to teach panoptics and how fish reacts and what they are doing, and and of course the results jumped up straight away. But I like really fish in the old school blind casting. We only have to find the area where the fishes are, the depth and the profile of the bottom hardness and everything. So that would be the much bigger problem
than the blind cast. So. Jompikumpihan sen noista varmaan sitä. Olisiko toi isompi jo? Niin, siellä on vaan... Siinä on aika iso selkä. Joo, sitä mä mietin, että siellä tämä näin ensimmäinen tossa, niin siellä olisi taas... Se on aika... Täällä olisi suojaa. Joo. Auttaa. Se ei ole mikään kauhean iso sit loppujen lopuksi. No on siinäkin. No kyllä sinne 6 venettä mahtuu. On sinne 6 kalastajat. Reviisponsimäen. Meillä on niin pieni vene, että me mahutaan noiden muiden väliin. Niin, nimenomaan. Tonne päin ei kyllä pysty lähteä. Siellä ei ole oikein potentiaalisia vesiä. Et vielä tästä itään päin. Siellä on vähän kuivempaa. Tietysti tuolla olisi sitten taas tollanen. Siellä on muuten sitten syvää. Joo, se voi olla sitten taas jo liian syvä. Siinä näkyy oikealla puolella ja sitä tulevaa vesistä. Aika kivikkoista on ranta tossakin. Että ihan niinku kalliorannat. Ei tuu kovin pitkälle kasvusta. Ihan 3 metriä tosta niin on lumpeikkoa tosta rannasta. Nyt tuli vähän matalampi lahdukka. Hajanaisia lumpeenlehtiä siellä täällä ja vesi näytti aika kirkkaalta tossa ainakin. Jotenkin hyvin samantyyppinen vesistö ehkä kuitenkin kuin viime vuonna. Kirkas karu ja syvää vettä paljon. Sokkopuoli otetaan tää tuulinen ja sitten kun mennään live-hommaan, niin sitten ampastaa silleen niin kuin etelärannalle, mikä olisi tyynissä. Joo, katsotaan miten paljon se vaikuttaa toi tuuli tossa. Niin tietenkin. Ja nyt se näytti siltä toi säätiedotus, että se pikkusen tyyntyy iltaa kohden. Ei tässä näytä pahalta edes tää tuulinen puoli. Ihan kevyttä aaltoa. Tässäkään ei rannalla ole kasvustoa, ei yhtään. Niin kova kivipohja tossa on. Mitä oli näköjään Team Daiwa päättänyt jo ihan omat vesistönsä tähän kilpailuun, koska ihan tossa vaiheessa ei kyllä Kohdejärven pitänyt näkyä, mutta Mikko tietysti laserkatseellaan huomaa asioita paljon pidemmältä kuin normaali kalastaja. Rantaan päästyä alkoi melkoinen kuhina. Jokainen kisatiimi alkoi paketoimaan valtavalla rutiinilla kisakamoja kyytiin ja laskemaan veneitä vesille. Tässä on hieno seurata kokeneiden veneilijöiden, kokeneiden kalastajien toimintaa venerampilla. Kamat laitetaan sivussa parkkipaikalla hyvin veneeseen ja itse ramppia varataan vain minuutti pari, että siellä rampilla sitä aikaa ei käytetä. Rampilla kilpailijalle jaettiin myös viralliset kisamitat ja kartat, joista näkyy kilpailualueen rajaukset. Vesistö on niin helppomuotoinen, että rajauksia ei tänä vuonna paljon ole, mutta muutamia paikkoja oli rajattu pois. Ja heti kun tiimit on päässyt vesille, niin saman tien saa alkaa luotaamaan. Eli lähtö oli yhtä aikaa rannasta, kilpailualueelle saa sijoittautua haluamaansa paikkaan ja ruveta luomaan sitä omaa kisataktiikkaa välittömästi. Itse kilpailu alkaa kello 11.00, eli vasta sen jälkeen aletaan onkimaan. Kilpailusäännöissä kaikki kalastustavat on sallittuja, mitkä tapahtuu yhdellä vavalla ja yhdellä vieheellä. Ja yksi tärkeä huomioitava asia on se, että kilpailun sääntöjen mukaan yhtään kalaa ei nosteta yli 10 metrin syvyydestä. Eli 10 metriä on maksimisyvyys kalastettaessa. Vettä voi olla alla enemmän, mutta kala ei saa missään nimessä olla yli 10. Ja meidän kilpailussa, niin kuin kaikessa meidän toiminnassa, niin kilpailijoilla ja kuvaajilla on koko kisan ajan paukkuliivit päällä. Aina kun lähdetään uusille vesille, niin on tärkeää muistaa selvittää tiettyjä asioita. Totta kai luvat on oltava ensimmäisenä kunnossa, eli kalastonhoitomaksu maksettuna, ja jos vesistö vaatii erityisluvan, niin ne on oltava hoidettuna.
Nopeusrajoitukset on syytä olla tiedossa, ja kuten tässäkin vesistössä joudutaan siirtymään alkuvaiheessa tosi kapeita väylää ränniä pitkin, niin tämmöisissä paikoissa on usein nopeusrajoitus tai vaikka ei olisikaan, niin on hyvä kunnioittaa kaikkia muita vesillä liikkujia ja myös ranta-asukkeja, ettei tehdä mahdotonta aaltoa tai tuodeta vaaraa kellekään siellä liikuttaessa. Ja huomioitavaa myös se, että kilpailun tutustumisvaiheessa eli ensimmäisessä jaksossa saa käyttää kaikkea elektroniikkaa hyväkseen, myös liveluotaimia. Mutta kun kilpailu alkaa kello 11.00, liveluotaimet menee 3,5 tunniksi kiinni. Mutta pikimmittä puheitta, nyt hypätään Team Garminin kyytiin ja lähdetään katsomaan, miten herrat rupeaa ottaa vesistöä haltuun. Nyt kun tiedetään mikä vesistö meillä on kyseessä, niin mä aloin heti vähän kattoon tästä kamoja. Kaikkea mitä ei varmasti tarvitse ja kaikkea mitä sitten saattaa tarvita. Niin heti vähän sillai valmiustasoa kuntoon, kun Hannu alkaa tosta luotaan, kun päästään vaan siihen alueeseen, mikä tosta katsottiin, mikä on se niin sanottu kuuma alue meidän mielestäni. Siitä se homma lähtee sitten rakentuu. Meillä on nyt tosiaan suunnitelmana lähteä ahvenen perään ihan ensimmäisenä. Niin tässä on koko luokka ja kattaus, millä meikäläinen lähtee tätä hommaa tästä rakenteleen. Eli siinä on aika luonnollista sävyä ja pikkukalajäljitelmää, vähän kookkaampaakin. Se on 3-4 tuumaan välille kumikoot ja sitten on vähän sirppiä pienemmässä koossa. Tässä nyt ollaan muutama minuutti päästä luotaan ja ruudussa on ollut varmaan 30 kuhaa. Niin ja keskikoko on ollut aika rapeen kokostakin vielä. Joo, tossa näkyy saman tien isoa välivesikalaa, pohjeliinakalaa on tosi paljon. Eli niin kuin vaikuttaisi aika kuhavoittoiselta vereltä. Ei tietysti tosiaan ollaan vasta muutama minuutti tässä pyöritty. Niin, ei nyt hirveetä osaa vielä sanoa. Ja tosiaan nyt vielä niin kuin ahven paikka edellä mennään tätä hommaa tällä hetkellä. Että vähän tässä kivikoita perataan ja koitetaan saada joku käsitys siitä, että millä syvyydellä on ahveni. Huonosti on ahventa vielä tässä. Aloitettiin nyt aika matalan kivikon luotaamisesta. Täällä on erittäin hyvä varuste on toi perspektiivi. Tuo turvallisuutta siihen ajamiseen, että ei tarvii jännittää sitä silloin kun luodetaan matalaa vettä, että osutaanko kiveen. Ja sitten me nähdään sillä tosi hienosti kivikosta kaikki kalat. Ja nyt tästä löytyi semmonen täkyparivi, että vielä ne ei näy hirveästi ahvenia seassa, mutta tää kannattaa katsoa tarkkaan. On sen verran reilusti nyt tavaraa tässä. Melkein on, jos on tämmönen määrä täkykalaa, niin siinä jotain on sitten hollilla muutakin. Kyllä tossa ylhäällä näkyy muutamia vähän isompia kaloja. Tossa oli pari nättiä ahventa. Joo. Todella komeen kokosta kyllä. Ei oo kuin sitten muutama. Tuolla näkyy yksi. Tuossa on ahvenia. Näetkö? Tuossa on ahvenia. On tässä ahventa. Oo. Kyllä tosta korttikalat pitäisi saada. Ahvenet. Siinä oli muutama vähän parempikin ylhäällä. Joo. Ja ei ollut kuhia, kun ne oli ihan lintissä. Joo, eikä se kerro mitään, jos siinä muutama näkyy. Niin katoppa tuota ruutua, mitä tuo seassa on. Joo. Kyllä on sitten tavara. Niitä voi olla tuo kivien seassakin. Että juu, ei toi vaikka me nähtäis nyt muutama ahven, niin siinä saattaa olla niitä vaikka kuinka paljon. Joo, ehdottomasti kokeilemisen arvoinen paikka.
Nopeasti sai herrat Vesaranta Laaksonen tietyn käsityksen jo vesistöstä, eli kuhaa riittää varmasti. Ahveniakin löytyy jo yhdestä paikasta, mutta se, että tällaiseen kilpailuun kun lähdetään, niitä paikkoja on syytä olla sit varastossa jokunen. Se on nyt mielenkiintoista katsoa, että mitä veljet tästä meinaa sit seuraavaksi tehdä, että lähdetäänkö etsimään haukea jo saman tien ja uskotaan tuohon ahvenen ja kuhataktiikkaan vai etitäänkö lisää pisteitä ruudulle. Mutta tästä onkin hyvä siirtyä sit suoraan viimeisen 2 kauden voittajien Peko ja Kallen kyytiin ja mennään katsoa mitä nämä vesselit on mieltä meidän uudesta kilpailuvesistöstä. Aika suojaisia paikkoja on siellä ylhäällä. Niin on, oikeassa nurkassa, mutta ne ei välttämättä siinä suora kun katsot kansalaisten karttapaikasta, niin se niin kuin oikea yläkulma, niin niiden hallitsevien, niiden niin kuin suojasektoreiden edessä on semmosia matalia hyllyjä, missä on selkeästi niin kuin matalia alueita, niin siinä voisi olla mun mielestä semmoista ahvenjumppua. Sitten mä ainakin onkin sinne isot hauet ja kuhat, mä onkin niistä 8, 9, 10 mahdollisimman tahasilta selkäalueilta. Mun mielestä semmoisessa niissä voi olla ihan mitä vaan muutakin. Ne on niin kuin nopein luodata isolla skaalalla, kun on mahdollisimman tasaista. Ja siinä ne voi olla ihan täynnä, siis ne voi olla aivan turvoksissa kuhoa ne kaikki selkäluodot, siis pikkukuhoa. Lyökkä siihen Pekon kone. Eli nyt tässä kun aloitetaan tämän vesistön tutkimista, ehkä jos olisi aikaa enemmän, niin silloin tietysti lähdettäisiin heti pyöräyttäjän systeemiä läpi, mutta nyt kun meillä on tässä pari tuntia aikaa ja pyritään etsiä niin sanottua haven paikkaa ja vähän katsoa profiilia tästä niin kuin yleisesti ottaen. Lähdetään siitä sitten rakentelee hommaa kuntoon. Meillä on kuitenkin puolet ajasta. Tässä on oikein kokoinen täky niin kuin tämän hetken ahvenen ravinnoksi. Tää on niin kuin tarpeeksi pientä ja siellä on heti ahventa tässäkin. Tai sitten noin pieniä haukia, kun niitä on niin vähän. Semmonen 50 hauki, niin se on vähän semmonen. Ei kyllä tähän pakko pistää tähän. Mä vähän pistän näitä ylös. Tää on semmonen paikka, mistä Peko voidaan saada ahven. Se kokemus on kyllä siitä jännä juttu, että ei ole kaveri kerennyt vielä edes paikoille, niin katsotaan kartalta jo selkeästi tiettyjä paikkatyyppejä, mitkä toimii vastaavan tyylissä paikoissa vastaavan aikana vuodesta ja lähdetään niiden kautta purkaa sitä peliä. Sen takia niitä tunteja siellä vesillä kannattaa oikeasti viettää ja jatkuvasti havainnoida ja kerätä sinne omaan tietopankkiin dataa. Ehkä se kannattaa katsoa, että miten kova keli on siellä toisella puolella, tuulisella puolella. Oliko ei siellä kalastaa nyt vai saadaanko? Ei. Tää oli luotausaikaa. Luotausaikaa oli vaan. Niin. Pari kalaa voisi onkin sumppuun valmiiksi. Joo. Tuossa näyttää niinku heti kun lähdetään siitä oikealta, kun tullaan tuon saarin jälkeen ulos. Siinä on ne muutamat patit, 6,5 tai 4,5 ja sitten on tuolla 5. Ja sitten tää saarin jälkeen, niin tässä on ilmeisesti kaislaa, kasvustoa. Niin. Se voisi olla kans sellainen, mistä sokkona saattaisi jotain saada ja sitten tietysti tuolla toi pussin pohjalla oleva. Todella jyrkät pinnanmuodot on tässä. Ei tää mikään kauhean kalainen vesi oo. No ei ainakaan tää patti oo. Niin. Tai ei, mut siis ylipäätään, että karu ja hyvin samaa mitä viimeksi. Kyllä.
Minkä koko luokan erittäin kalaa? vaikea. Siis kyllähän nämä vois olla ongittavia ahvenia. Sitten Joo. saatais noin särkikalaa, noin muut ehkä. Tai sitten tosi pientä ahventa tossa. Joo. Muut on lähtenyt nyt tonne toiselle puolelle kattoo tota syvempää vettä. Me ollaan tässä aika lähtöpaikan vieressä ja katsotaan tuossa tommonen lahdukka, joka menee aika syvänä vetenä sinne lahdukan pohjalle asti ja siellä keskellä lahdukkaa pieni patti ja sitten tuossa on myös reunassa tuollaisia pitkänmallisia kivikoita ja oli kartassa merkattu itse asiassa kasvustoalueeksi. Siis voi olla jotain. Täytyy kyllä vinoilla Kuisolle, että seuraavan kerran vois valita vähän karumman vesistön. En tiedä, löytäisikö vielä. Niin. Inarijärvi on sitten seuraava. Joo. Tosi jyrkät pohjanmuodot. Tossa on niin kulman takana heti 15 metriä mukamassa. Eikä toi kunnolla niinku ahvenen, vähän niinku ahvenen näköistä, mutta voisimme laittaa ylös. Tuossa on oikeesti isompi. Tuossa välähtelee välillä. Isokin kala vai? Jos kääntää, se on melkein vähän takaa. Ohi jo. Joo, okay. se välähteli siihen malliin, että saattoi olla vähän isompi hauki esimerkiksi. Okei. Okay. Joo. Niin tässä vaiheessa, kun ihan vieras vesistö, eikä mitään näy, niin jos kuhan nyt jotain saisi. Niin pienetkin tuntuu tässä vaiheessa niin ihan kovalta jutulta. Niin ja kyllä sitä viime vuonnakin, niin ei sitä yllätty niin kauhean isoja tarvinnut. Joo, joo. Loppupeleissä eikä tää nyt tunnu olevan yhtään se helpompi vesistö, mikä on tällä hetkellä käsittelyssä. Siellä on taas tossakin ongittava kuha. Joo. Kyllä. Onks toi yksittäinen kala? Kattokas tossa noin. Joo, mä näen kanssa, se on hyvä. Tää on ihan oikein iso kala. Yes. Mutta siis sehän riippuu, että missä asennossa tää on tää anturi mulla siihen, niin kun mä etsin keilaan. Tuonne. Okei, se kala kääntyi tonne. Kato, toi on tosi iso. Mä en tiedä, onko se nyt hauki sitten? Joo, toi voisi olla hauki. 12 metriä aika tossa. pitkän mallinen. Nyt kun sais heittää. Sanos muuta. Ai. Tää vaikuttaa niinku tosi potentiaaliselta paikalta kyllä jo. Tässä on useampi kuha ja sitten etenkin toi hauki. Niin. Joo. Niistä nähdään sitä tunteiden vuoristorataa. Ekana ei ole muka kaloja ja sit se on Kuusisalon vika ja sit löytyy kaloja. Menkää pojat sinne toiseen päähän järveen. Siellä on paljon rehevämmät olosuhteet, jos haluaa erilaista biotyyppiä. Että tänä vuonna haluttiin valita vesistö, josta löytyy kaikille kaikkea. Ei muuta kuin jatketaan seikkailua. On a map it looks at small lake, but it's not small lake. No. So here's the perspective mode. The transducer is in the trolling motor. It's always to the straight. So the picture is turning when I'm turning the boat. So and here's the live scope to the forward mode. And here's the map and downscan and through 2D and side scan. This is what I normally use, this setup. But when the competition starts, we have to shut down the live scope. So we are now in the start of the competition area of the big lake, and there's also the perches 6 meters, but not so big ones. The deep water coming very close to the shallow area, and here's the water is, I think, is streaming slowly here, and it will the bait fish is living here. Not very dark, but not also the cleanest one.
you can see it's a bit brownish. For fishing, definitely better conditions is a bit windy, and then when are cloudy, that's definitely better conditions than still with the sun. It's not good. The fishes are not really active at the time, but also can be that they eat at the time also. But definitely, this is today's weather is for fishing is very good. A lot of bait fish in this lake, it seems like everywhere. Yeah. You go when you stop here, there is bite fish. You go to the 5 meters. On a flat bottom also. So maybe for the pike, we need to try find a little bit softer bottom if we catch the pike with the live scope. Siinä herratkin löysi saman tien kyllä täkykalan, eli voisin veikata, ettei kaukana ole myöskään peto. Mut hei, tärkeä huomio tuosta Tonin ja Robertsin tekemisestä on se, että Toni täyttää aina sumpun, kun tullaan vesistölle ja lähdetään kalastamaan. Näkee saman tien veden värin. Eli kirkaskin vesi voi olla aivan eri sävystä, eli veneessä kannattaa tai on hyvä pitää valkoista ämpäriä tai jotain valkoista astia, mihin voi kauhasta myös vettä. Niin näkee veden värin, joka auttaa sitten myös miehen valinnoissa aika paljon. Katsotaan vähän tässä. Nyt on 6 vettä ja ihan toi... On tää pohjassa tässäkin heti tuon kivikon laidassa tässä on. Sepäs se. Ei mitään ihmeellisen kokoisia, mutta vois olla vähän niinku... On tää muutama ihan tuikkukin ja vois olla varmaan kuhia. Syöttiä on paljon. Ja kyllä siinä melkein sitä petokalaakin on. Onhan näkee tää koko ajan niin, että menee. Tässäkin tulee nyt niin... Tää on kyllä niinku heti kun tos kun tuli taas kivikkoa tulee oikealle puolelle, niin tätä sälää on paljon. Perspäs näkyy hyvin, kiveä tulee täältä koko aika ja sitten livellä kun katsoo, niin siellä on kiveä pohjas koko aika. Ja... Se mikä takia tänne ei muut tullut, niin luultavasti se, että tää on just toisessa päässä tätä aluetta. Mutta niin siis tää oli vaan periaatteessa semmonen niemen nypäkkä nousi aika matalaa kiveä. Ja tosiaankin se ahvenilla yritetään mennä ja toivotaan, että ne isot kalat sen löytyy liven aikana, jos ei niitä keretä hakemaan. Ja onhan tää muutenkin tää, kun aikaa on 2 tuntia, että sä näet edes järven, niin monta kertaa niitä karttasulkeisia tehdään monta päivää. Saattaa talvella ruvetaan tutkia jo karttoja, jos johonkin ollaan menossa. Niin nopeita ratkaisuja vai mitä tehdä. Ja pysyä suunnitelmassa. Joo, vielä kun olisi se suunnitelma. Heti kun on tuonne kivirepsykkä, niin tuossa oli ihan... Jos toi oli affe, niin saattoi olla vähän paremman kokonaan. Tää menee, kato, tähän tulee. Ihan metriä tulee tääkin räpsykkä. Siinäkin näyttää olevan vähän parempiakin. Ehkä. En tiedä. Olisi. Tässä on itse asiassa aika hyväkin paikka. Tossa ne on heti kun 5 noustaan tuohon 2,5 ja 3, niin näyttäis kavereita löytyvän kyllä. Heti kun kivikko loppuu, niin loppuu ihan täysin. Eli periaatteessa tähän itse tähän reunalle ja vaan niin, reunaa. Tää on ihan niin ropsimista. Tossa on joku lyllere on 4 metrissä näköjään.
Mene vähän ulospäin karttaa, niin saa mennä eteenpäin. Hei. Eikö siis mä mietin, että olisiko tässä, kato, tässähän on ihan kivan näköistä paikkaa. On tuolla, siinä on, se on 14, se on aika syvä patti. Joo. Se on liian syvää vettä. Niin, mutta siis se on täällä. Mutta siis joo, nimenomaan tonne niin, lähdetään nyt. Tämä mua niinku kiinnostaisi. Siellä on hyvännäköisiä tosiaan syvän juontteja. Joo, ja sitten on noin saarenkädet. Katsotaan, että minkä verran siellä on kivikkoa pohjassa ja minkä verran siellä on kaloja niiden ympärillä. Romut veteen ja katsotaan. Tossa on ainakin hyvän näköinen. Juu, onhan tässä tavaraa. Syvenee aika reippaasti. Mennään tuot saaren penkkaa pitkin ja katsotaan miltä se näyttää. Rupeaa menee jo niin syvälle, ettei meidän näitä alueita tarvitse luodata. Niin ollaan kierretty toi merkkikin tosta. On tässä aika raju kivikko. Se loppuukin tällä syvyysvyöhykkeellä, se loppuu toi kivikko ja se on tuolla. Mennään kattoo tuolta vähän niin matalammasta, että onko siellä ahven tuolta ihan kivikossa kiinni vai niin. Nää on hyviä paikkoja, kun nää on tuulen alapuoleisia paikkoja, niin tänne voi olla tonne ainakin kivikoiden väliin pakannut ihan älyttömästi kalaa. Joo, täällä on. Tossahan sitä on. Siellä näkyy iso kalaparvi. No, nämä kivikkopenkat nyt ainakin, mistä pystyy sitä ahventa etsiä. Joo, otetaan vähän vielä tuonne matalampaan. Täällä nyt tuntuu että kivikoita olevan ihan joka paikassa. Joo, siis tossahan oli hyvin kyllä tavaraa tossa yhdessä kohtaa, mutta... Tää katsoo vaan, että miten toi tuuli menee, että miten niitä pystyy kalastamaan noita paikkoja. Se olisi niinku optimitilanne, jos löytyisi pikkusen tuulen suojasta jotain hyviä kalapotteja, niin olisi kivempi kalastaakin niitä. Joo. Mä katoin tuosta appista, niin noin toisen puolen rannat oli aika yksipuoleisia. Joo. Siellä on niinku tiukkaa penkkaa, että siellä ei varmaan ole tällaista struktuuria niin kuin oli täällä. Sen tietää, että tämän tuulen puolen rannoilla nyt ainakin on niin tavaraa aika hyvin. Näyttäisi olevan kaloja. Käykö ottaa keulakoneen pois? Mä käyn ottaa moottorin ylös. Team Lawrence Motorguidellakin näyttää olevan hyvin selvät sävelet, eli tuulen alapuolelta monimuotoisia kivikoita, penkkoja haetaan ja katsotaan mihin se sälleillä johtaa. Siellä Pekoni ja Iikori näköjään tullut samalle alueelle kuin me. Kumma juttu. Tämmönen järvi kun on yleisilmeltään aika kivinen ja karu, niin monta kertaa nämä petokalat löytyy pehmeiltä pohjilta, että tommoset hiekkaiset alueet todella kovat, niin ne ei oikein tahdo sitoa sitä kalaa yhtä tehokkaasti kuin sitten vaikka isomman pehmeän alueen keskelle tuleva kivirypäs. Siinä. No. Kuhia siitä saa kyllä kuha. Kuhia löytyi tommonen aika nättiäkin pohjakuha. Oo. 50-55. Tämä asetus on aika lailla tommonen, että kaikki on niinku irti pohjalinjasta. No katos mikä siihen köllettelee vastaan. Heti ei mikään iso, mutta on se paljon isompi kuin noin pohjalinjakalat tuo. 80 plus. Ei, 60. Mitä? Sulla on joku silmä. Joo. Näytti täältä vähän isommalta. Tässä on vielä reilu tunti aikaa luodata ja sitten päästään ratkoon, että miten nuo kalat saadaan kyytiin täältä. Tiedetään, että meidän ahavenet on tuossa 5-6 metrin tienoilla, niin mä teen siihen vähän nopeampia ja hitaampia
vehkeitä sitten, kun syönnistänyt ei ole vielä. Kyllä ne on kuule 40 appeja. Ihan tosi. On. Löytyi kivikosta. Mä kävin siinä vähän lähempänä ja otin ruutua pikkusen pienemmäksi. Nähtiin, että ei ole kyseessä kuhia, vaan on tosiaan isoja ahvenia ja pieni nippu tossa. Noita lisää. Ton kokoinen ahven osaa olla kyllä vähän semmonen veijeri, että se ei ihan aina käy tohon välineeseen käy kauhean iloisesti, mutta siitä on hyvä ainakin käydä kokeilemassa. Nyt ollaan kyllä sitten kala-alueella. Siinä tuli tärkeitä havaintoja ja yhteen on pakko tarttua, se kaikkein tärkein. Se, että vaikka löytäisi luotaimella hirvittävät niput isoja kaloja, niin se ei vielä ratkaise yhtään mitään. Ne on jollain saatava ne kalat myös lyömään sieltä ja sehän selvii vasta sitten, kun ruvetaan onkiin. Hyvä oli myös havaita se, että koko ajan kun kaverit liikkuu ja hakee ja näkee syvyysalueita missä kaloja on, niin rakennetaan vieheitä valmiiksi. Siihen olosuhteeseen sopivia vieheitä, että kalusto on valmiina kun lähdetään kisaan. Tämä on jännä niin kuin tämmönen, kun on näin iso periaatteessa vesistö kanssa, niin jännä täällähän voi niin kuin mennä periaatteessa mihinkä vaan. Siis että täällä varmaan on monessa alueessa kalaa, että kellä sattuu sitten se kun on näin vähän aikaa tutustua, niin kellä sattuu sitten se, että sen verran sitä oli taikinaa tossa niin kuin noita parempia kaloja, että kaikista tärkeintä olisi varmaankin se, että sä ratkot nyt sen, mistä me vedetään ne ahvenet sen 4 tunnin aikana. Niin, mahdollisimman nopeeta, koska kai se on ihan sama, onko pyty päällä vai ei. Jos meillä on ahvenet ja me aletaan luotaan täällä, niin me käydään niin isoja alueita tunnissa läpi, että sillä ei ole mitään niin kuin, paljon tärkeämpää, jos ne perusasiat olisi. Niin, meillä olisi joku pohja, millä lähtee tiedetään sitten, millä me ruvetaan onkiin, vaikka niin. Me niitä saatasikkoon, niin me ollaan oikealla asialla, kyllä. Oikealla alueella. Just näin. Onko toi tonderolli? Tonderolli ja kasperaittis. Onko toi kasperaittis? Kasperaittiksella oli aika tukeva kädenpuristus. Oli, siellä oli hyvä kädenpuristus. Oli, ja ryhti oli, eikä kattonut yhtään kyllä ohittaa, katsoi ihan suoraan silmiin. Ihan suoraan silmiin, se on semmonen merkki, että tässä siis pystyis menee saunaan sen kanssa. Joo, kyllä. Tästä tulee ahvenia, mutta ei montoa, mutta tulee. Tämä on semmonen näköinen paikka, että se voi kolahtoakin ihan just kohta keulapane mennä poikki. Jokinos. Toi on semmonen mitä mä etsin. Toi on semmonen mitä mä etsin. Senhän vois. Anna yksi yö ja enemmän. Anna yksi yön. Tiedäthän. Anna nyt tämmöstä mä etsin, mutta tää riittää. Se on vaan väärästä suunnasta. Tossa on ihan hyvä ahven, mutta kun ne on ihan tuo juuressa ja sä et näe yhdestä suunnasta sitä livellä. Se pitää pyöräyttää joka suunnasta, että sä näet ne, jos sä haluat ne niinku konkeloisit. Yhden ahvenen paikka, mutta voi olla plus 30 helppo. Kyllä. Tää on just semmonen paikka, mistä mä tykkään tällä hetkellä järven profiilissa. Ihanaa. Kyllä se vaan näkee, että vähän syksy etenee, mutta kun tällaiselle uudelle vedelle tullaan kalaan, niin kartta on aika tärkeä työkaluennakko ja se pähkiminen, että kun tää on kuitenkin sen kokoinen järvi, että kisailijoilla nyt ei ole kuin se 1,5 tuntia aikaa ottaa vesistöä haltuun, niin nuo isot selät on todella haastavia. Sieltä on vaikea löytää ne kulmat, missä kala on ja tyhjää vettä on paljon. Jotenkin ei ollut ihan kamalan vaikea päätellä, mistä velikullat löytyy, kun lähdetään etsimään, ja itse asiassa mistä kalatkin löytyy. Eli nämä pienemmät lahtialueet, missä on kuitenkin jonkun verran vettä, niin imee niitä kaloja. Ja tässä nopeasti itsekin, kun tultiin Lahteen, löydettiin täältä Team KPF Aava ja Team Garmini paikan päältä, niin kyllä on välivesikala aika hienosti. Ja löytyi muutama parempi ahvenkin tuosta reunalta. Et mä luulen, että voi olla, että tähän Lahteen ei tulla vielä siinä vaiheessa, kun kalastetaan ilman liveä. Mutta sitten kun live on käytössä, niin melkein voi lyödä vetoa, että tässä Lahdessa on ainakin 2 venettä, jos ei enemmänkin pyörimässä heti kello 14.30.
Näkyykö siellä välivedessä mitään? Ei, itse asiassa ei. Joo. Tuo pohja tosiaan ehkä eniten kiinnostaakin, mutta Joo. Että jos on tämmöisessä kivikkopohjassa kuha makaa tuossa pohjassa, sä et erota sitä. Ei mitenkään voi. Mutta tuossa kunnon savipatti, niin sä kyllä näkisit sen. Vähänlaisesti on tuota savea. Toikin, mitä kuvittelin, että se on niinku savipohjaisempi, matalampi lahti, niin siellä olikin 15 metriä vettä ja se oli ihan kiviröykkiä. Siinä on iso kala suoraan alla. Tulee, eikö tunne? On tosi iso kala. Joo, tässä. on. Näetkö? On näin. Siinä se näkyy. Joo. Mikä se oli, hauki ehkä? Tuossa nyt jäi tuonne taakse. Joo. Joo, oli se hauki. Onko se näin? Puolestoista tunnissa me saadaan hirveä määrä dataa ja sitten pitäisi työstää. Mm. On kyllä paharasti. Tähän kun saataisiin jotain kasvustoa jo. Joo. Siellä on aika matala sillä puolella, eikö se ole? On, nousee tonne 3,5–3 metriä. Edessä on kiviä, mutta näyttää olevan sen verran syvällä, että saattaa mennä yli. Tuossa oli vähän kasvustoa tuon kiven päällä. Okei. Kyllähän tää voisi olla. Joo, mutta on tää sen verran matala, että ei täysillä uskalla läpi. Lippapaikkakin voisi olla, tai siis ahvenelle. Joo. Joo, tuolle puolelle jäi enemmän kiviä. Nyt ei näe edessä kiviä yhtään. Ties vaikka kuule, olisiko nää haukipaikkoja kanssa? On ihan varmasti. Okei. This area is also interesting because the rocks are coming out from the shore, so there might be stony area here. So we're gonna check is the birds. You can see straight away that there is a distance from the shoreline. It could be also fine if we find from the sand bottom only one or two big rocks, but looks like when the rocks are coming, there's a lot of rocks. Yeah, a lot of them. So the fishes are everywhere. It's a bit difficult. Yeah. Maybe the wind is not blowing here, not so good as the previous spots. And the previous spots you can also see where the wind was blowing, there was a lot of bait fish. Yeah. Bait fish, yeah. A lot. Yeah. If the perches, then okay, perches. Yeah. It looks like Xander's, right? Yeah, but there are so many. I think those are perches in a shallow water. The bait fish is really high. But never know before you see it. It could be also that Xander. But it was so... Yeah, together like... Together, yeah. Like a gang. Yeah. The Xanders are in a gang when they are on the bottom. Yes, exactly. They was moving. Alone in a mid-water. Yeah. What is that? The pike is. Oh, the pike. Might be the good Xander also. It was pretty long, about 70. This is the area that nobody's been, and we are starting here. Okay. Is there something interesting in this area? I will just... Because here's also good depth like yeah, and this might be also interesting, this area. The end of the island, yes. Yeah, and I think it takes only maybe 10 minutes that when I'm trying full speed there. Yeah. And there's also, I think nobody's been here
because all the boats are here. I went to the end of the lake. So maybe we go there try, because yeah. we try. We're gonna start from there. So nothing to lose. Yeah, exactly. And now it's starting. We enjoy fishing. We don't stress about it. Yeah. Kalastus on loistava laji, sitä ei kannata stressata, eli pojat oli kyllä todellakin asian ytimessä, mutta tuli myös muita hyviä havaintoja. Ekanakin heti se, että täky löytyi tuulen alapuolelta. Kun ei tuule, ei ollut ollenkaan samalla lailla täkykalaa. Ja kun puhutaan tekniikasta, niin tuossa nähtiin hyvä esimerkki se, että miten tekniikan avulla voidaan jopa tehdä lajitunnisteita. Eli kalan käytöksen perusteella tunnistetaan, onko kyseessä ahven vai kuha. Me vielä tuossa yksi tommonen patti käydään kattoo, missä voisi ahventa olla, mutta sitten melkein lähdetään tätä reunoja pitkin kattelee vähän, että syvänteiden reunoja. Ja jos löydettäisiin jotain semmoista, että aluetta on isompaa kalaa. Toi on huono. Mikä se on? Kivi? Vai tukki? Joo, kivi taitaa. Tukki varmaan. Siinä on takana kato toinenkin pystyssä. Keppi. Tällaiset on hyviä paikkoja, ne aina kerää kaloja, mutta nämä pikkusälää tuossa lentää. Monta kertaa. Tällä kun tässä ei ole vielä mitään, mikä sitä pitää sitä kalaa paikallaan. Niin. No periaatteessa siinä on sekin, kun on nyt niin kuin vähän niin kuin niin kuin joo. Tässä on kyllä No pakko meillä on jotain vähän isompaa kalaakin löytää sitten taas, että ettei se menisi ihan hakemiseksi. Niin. Se on tosi tärkeää niin miettiä sitä asiaa, että mihin ei kannata mennä, mutta sitten tilanne ei lohduta, kun pitäisi keksiä ne paikat, mihin menisi, mistä löytyisi. Tää voisi olla, kato, tässä on aika hyvinkin itse asiassa, kaiken näköistä. Pistän tähän toisen merkin. Niin. Jos ei tästä kun pääsis niinku pöräyttää vähän ympäri. Joo, löydettiin aika mielenkiintoinen kiviriutta tästä näin ja kiviriutar reunoilta niin tässä oli itse asiassa aika hyvän näköinen ajatus, mikä olikin tossa, että riutan ja sen 6, 7, 8 veden ajatus oli, että saataisiin tai löydettäisiin sellainen, jopa niin kuin voitaisiin tulla tuohon heittää niin kuin ilman livevehkeitä ja niin kaiken kalan spotti. Ja tossa oli vähän niin kuin näytti, että siinä olisi kuhaa ja ahventa ollut ihan niin kuin mukavasti. Ja täältä tulee näitä lisää. Nyt näkää tuossa vällärissäkin tulee pari. Ja täällä on ihan, täällä pohjassa on täällä yksittäisiä on. On aika mielenkiintoinen näköinen paikka. Kyllä katsos tuota pattia. Ai. Tosi jyrkkä toi reuna. 10 kato. Joo. 6 nousee 4 metriä 6 päällä, niin melkoinen parvi tavara. Kato, jäi hyvän kokoista kalaa osa. Voi olla ihan sekaparvi. Toi voi olla ihan... Mut sehän se näissä aina näissä on vesistöissä, että vaikka näyttää, että on 10 tasainen lättypohja, mutta siellä voi tulla monessa vesistöissä noita piilokarikkoja ja sitten on taas syvänteitä tai sitten on niinku tommosia nousuja. Niinku tässä on hyvin mielenkiintoinen justiin toi. Tää on samaa takapäin kuvattuna, mistä me äsken mentiin tosta. Niin. Kaikki on ihan ypäkäläinen kala. No ihan kaikki siinä päällä. Toi on kyllä mielenkiintoinen toi tossa. No, se on kyllä siinä on... Se on näitä joo.
Siinä nähtiin loistoesimerkki paikasta piilopatti, eli karttaan merkkaamaton paikka, nousee 4 metriin, kalaa oli todella paljon patin päällä. Näitä kannattaa etsiä. Ja sen takia, kun vesillä seikkailette, niin pyrkikää ajamaan tarkasti alueita, koska noita jos löytyy, niitä ei välttämättä moni muu tiedä, niitä saa aina kalastaa rauhassa. Ja usein ne antaa myös hyvin kalaa, koska niitä ei ole häiritty. Eli todellisia mansikkapaikkoja. Eli nyt tultiin tällaiselle tuulen yläpuoliselle, eli tavallaan niin kuin Tyynelle rannalle kattoo, jos täältä löytyisi Tyynen puolelta potentiaalisia kalapaikkoja, vai onko kaikki kalat pakkautunut sitten tuulen mukana tuonne tuulen alapuolelle? Niin. Kyllä tää aika tyhjälle vaikuttaa. Katsotaan, tuossa edessä on tuo yksi kivikko, pyöräytetään jostain sieltä kupeesta ja katsotaan. Se lähtee kai syveneen toi penkkakin sieltä, mutta jos ei tässä nyt kohta rupea kaikuja näkyy, niin voidaan sanoa, että ei ehkä kannata tähän jäädä tuhraamaan sitten aikaa. Ei täällä ainakaan mitään parvia viistoka piirtäisi. Joo, hyvää pohjanmuotoa, mutta ei siellä kalaa. Tuollahan voi olla 1100 kalaa tuolla kivien joukossa, mutta... Joo, toki. Kyllä niin tuolta tuulen puolen alueelta niin selkeästi löytyi niin sen verran kalaa, että niissä oli, parvissa oli sen verran, että niitä kannattaa heittää. Joo, siis oli niissä enemmän kokoa selkeästi. Joo. Ja siellä oli kappalemääriä niissä parvissa enemmän. Joo. Mutta tossa oli yksi hauki. Se kannattaa pitää mielessä. Joo. Mutta ei mitään parempaa kuhaa ei ole kyllä näkynyt vielä. Onko se sitten syvän päällä jossain? Sitähän me ei olla luodattu ollenkaan. Yksi pieni. Appia löytyy täältä tuulen puolen rannalta niin paljon, että jostain ainakin löytää jotain kalastettavaa. Joo, mutta se kuha... pitäisi saada vaan ylös enää. Se kuha on semmoinen, että mä haluaisin löytää vielä jonkun paremman kuhan jostain. Joo. Mietin, että pääsenkö mä tosta viksusti läpi. Siinä on 3. Ei, on siinä usein. Tässä olisi esim. Tosi nättiä appia tai kuhaa. Joo. Tässä on muuten yllättävän hyvinkin tätä tavaraa. Heti kun tultiin tuulen puolelle, niin rupeaa näkyy. Joo. Tää on appia tai se on tosi iso appi tai tumppikuhaa. Niin vähän tullut tätä appia ongittua, että ei oikein osaa sanoa. Kato, siinä on nyt parve. Syöttikalaparvi. Saattaa olla muuten iso parvi ahventa. Joo, nyt on. Ei, se on syöttikalaa. Joo, mutta tässä on aika hyvä parvea täällä näin. Aivan järjetön määrä kalaa. Joo, ja siellä on alla varmaan appia. Taas voisi olla kuule starttipaikka. Kato, siinä on nättikala. Siinä on nättikala. Parikin. Tuolla on yksi näkyy vaan huonosti. Siinä oli pari hyvää kuhaa. Siellä on hauki pohjassa. Tässä on pari parempaa kuhaa näkyy yksi hauki. Joo. Elikkä ulkopuolelle pitää tulla. Tässä on aika reipasti näitä baitfishia. Joo. Palleroita. Siellä on aika hyvää. Tiuhaa palloa. Mä luulen, että tämä on ihan peliseutuu tämä. Joo. Katsotaan moniko muu on havainnut sama. Joo. On kyllä ihan selkeä koodi kyllä tänään. Että tossakin Markku ja Konsta jutteli aiheesta tuuli. Ja kyllä se tuuli ohjaa nyt peliä tänä päivänä tällä järvellä. Eli tuule alapuolelta sinne mihin tuulee. Sieltä löytyy kala, sieltä löytyy täky, sieltä löytyy elämää.
Tosin niitä yksittäisiä jättiläisiä nyt voi löytyä sit ihan mistä tahansa. Eli iltapäivällä se pelin henki voi muuttua, mutta katsotaan miten käy. Oliko meillä jotain evästä? Meillä on kahvi. Ai kaffe? Niin. Vielä ennen kuin vedetään oikein onko sulla kupposia? On, mulla on kuksa. Kuksa? No niin. Mitä tohon kuule oikein? Se on A-insien kuksa. Tiedätkö mikä on rankka tilanne? Tässä on 30 ahventa ihan täynnä tää matala. Ihan täynnä. Tuu katto. Ei tuu katto. Tässä on tavaroa. Ihan sairaasti. Nyt on pakko. Miten se on mahdollista? Älä muuta sano. Se on tää jotenkin tää suntti tässä. Ota rauhaksi, ei tässä ole mitään hätää meillä. Ihan täynnä. Aivan täynnä. Mun pitää nyt vaan katsoa, että mä pääsen tästä salmesta katon läpi, kun miten tää teki tän? Tää teki tän meille. Tää on ihan täynnä. Sitä on aivan täynnä. Tänne saakka. Ei toi ole mahdollista. Siis tossa on 1000 ahventa. Niin on. Se siinä onkin tilanne. Ja siis se keskari on 30. Kamalaa kalaa. Keskari on 30. Ja kaikilla jätkillä on se asetus, että kala ei ole kauhean matalassa. Mutta tästä kyllä ajaa joku muukin tonne. Tästä ei välttämättä aja tuonko mekeen, mutta siis, ei kun mä tarkoitin, että onko tonne mitään muuta reittiä. On toi syvempi uotti, sieltä vois mennä tontsi. Tässä on haukeakin tässä välissä, kato. Kaikkea joo. Otatko sä ruikkari? Voin ottaa. Laitatko mulla vielä tipan kahvia, kun toi kuva on ollut holosuuetta? Olipa siinä muuten koko ajan äänessä. Olipa siinä tavara. Oli viidarikin vielä. Oliko viidari? Sehän se on sinun karva, kato pesällä. Olipa siinä tavara. Karva Oi pesällä. velje, kun tuohon... Mä heitän kaikista isommat chatterpaitoja. Kato mikä tuo on. Magetso. Kanadahani. Ei kun Magetso koustus tuo. Munaleipä. Kato kaapeli. Tää on vähän semmonen hämeenkyröläinen. No kato. Mutta mikä sanoo Valmari? Jani Robertsoni. Sä voi olla chatterimies. Se puristi mun kättä. Juu. Ja katso silmiin. Hieno mies. Oh. Hieno mies. Ei oo mikään puristus, mikään hentokuiskaus. On se vaan hieno nähdä, kun kokeneet karpaasit on noin innoissaan, kun löytää hyviä kalapaikkoja. Nyt vaan nähdään sitten, lähteekö niitä kaloja sieltä myös nousemaan, kun pääsee heittämään. Kahvia koneeseen ja vähän evästä ja kohta alkaa kisa. Onko iso hauki tuossa? Kaapeli sitten näki kans tän Marko. Katoppas, kaksi iso. 2 yli metrin kalaa vierekkäin. Toinen on varmaan 10 kala toi. Juu. Mä sanoisin, että 110 plussaan toi isompi niinku. On sitten kiire tulla onkin nää, meinaan kaapelia jo tästä ylittää. Jos halutaan tehdä sille vähän vaikeuttaa sen elämää samalla. Siinä on 2 hyvää kalaa. Toinen on oikeasti tosi hyvä. Toinen on niinku todella hyvä kala. Joo, se on sitten meinaan, kun pytyt lyödään päälle, niin aika... Meidän pitää olla tässä silloin jo. Ajetaan heittoaikana tähän jo. Sitä kun kalastellaan yksikseen, niin sitä usein päästään ihan itse valitseen kalapaikat ja käydä paikalta toisella ilman, että siellä on häiriötekijöitä sitaateissa. Mut kun ollaan kisassa, niin tosi tärkeä on luoda sitä kisastrategiaa. Ja tässä Hannu ja Saku hienosti löysi komeen hauen ja teki saman tien päätöksen, että tässä paikassa on oltava ensimmäisenä, kun saadaan pytyt auki. Ja samalla huomioitiin myös se, että sen kalan on löytänyt mahdollisesti myös muut kisakumppanit, jolloin se tarkoittaa, että sitä omaa kisastrategiaa pitää luoda sillä, että jätetään vaikka vähän peliaikaa toista sektorista vähemmälle, jotta ollaan ensimmäisenä tekemässä toista asiaa. Ja nämä on just niitä pieniä juttuja, mitkä kilpailut yleensä ratkaisee. I think I found a purchase. Look, what do you think? Yes, the big ones also, yeah? Yeah, I think so, big ones. Looks very good. I don't go
closer because they can afraid. This could be also the starting spot. Yeah, at least it looks because there is bigger ones. Pretty good ones. 15 minutes. I think. What do you think if we start from here? And that's easy. Now we can prepare all the rest of the stuff because it's not for 15 minutes. We will not run away. Yeah. Joo, viime vuoteen on kyllä erona se, että meillä on paljon lyhkäisempi tää valmistautumisaika tähän. Viime vuonna ehti kaikessa rauhassa ottaa videoita ja vähän kalastella siinä sivussa. Sai vähän ottipeleistä vinkkiä, että mikä tulee toimimaan ja mikä ei. Nyt me mennään vähän niin kuin oikeasti aika tuntemattomiin vesiin. Ei ole niin kuin mitään tietoa, että mikä tulee toimia ja mikä ei. Nyt meillä on tässä suoraan veneen alapuolella niin todennäköisesti hyviä ahvenia tai pieniä kuhia. Joo. Niillä aloitetaan ja katsotaan sitten, että mitä joudutaan tekemään jatkossa. Nyt on treeni treenattu. Kilpailuaika alkaa. Uusi vesistö on jo nyt näyttänyt sen valtavan potentiaalin, mikä siellä on. Venekunnat on nähnyt lukuisia isoja kuhia, on nähty 110 plussa haukia, on puhuttu 40-senttisistä ahvenista. Nyt on todella mielenkiintoista nähdä, miten niiden ylösonkiminen onnistuu seuraavien kilpailujaksojen aikana. Lähteekö heti alussa sokkokalastuksella jo pankki tyhjeneen vai pitääkö odottaa siihen asti, että kaloja päästään onkiin tarkasti elektroniikan avulla? Se ja kaikki muut selviää Tuntemattomien kalavesien tulkkien 4. tuotantokauden seuraavissa jaksoissa. Pysykää kanavalla.